Täytyy sanoa, että ei nyt kauhean viisaalta näytä, että aikuinen ihminen istuu vittu kajakissa biljardipöydän päällä. Niin, ei näytäkään. Mutta jollain tavalla tässä on koitettava vaan viihtyä. Ja tämä on yksi keino. No kyllä varmasti, niin. Ainakin täällä niin kuin ulkopuolinen viihtyy. Viihdy, kun tämmöistä katselee. Sitä vaan tätä jumalata elämää tultu, että viihdytetään sekä muita. Ja kyllä tässä sivussa itsekin viihdy. Et ikinä usko, että näyttää vittu idioottimaiselta tai aikuinen ihminen. Istuu saatana kajakin sisällä, joka on biljardipöydän päällä. Mutta kukaan ei huomioisi, jos minä istuisin biljardipöydän päällä, mutta kun minä istun biljardipöydän päällä ja kanootissa, niin kaikki huomioitu. Minä jopa kuvataan täällä. Kyllä, joo. Kerta kaikki se hölmöltä näyttää. Tämä on urheilullinen harrastus niin kuin vartalon jumalaisista ääriviivoista. Voi aika iso kajakki vielä kaikille. Tämä nyt on pieni, semmoinen varjossa kasvanut, mutta ajan myötä sitten kun kasvan isoksi ja aikuiseksi, niin ehkä saan sitten isomman kanootin. Kyllä näyttää ylös. Puhuvat, että 5-metrinen ja siitä ylöspäin on tosimiesten laite ja tämä on 4,95, eli harjoitus. Harjoituslaite. Tämä ei ole vedessä tämä laite kyllä. Ei ole. Nyt on kuiva harjoitus menossa. Saako sen peräsimen sieltä nostettua ylös? Sen saa täältä nostettua ylös. Jos tulee kivikkoinen, kyllä on hieno. On pelit ja vettä. Eskimo-kättä sitä. Kuin palataan.